Suomessa järjestetään marraskuun ensimmäisenä viikonloppuna ensimmäistä kertaa 5 olympiakamppailulajin tapahtuma samalla areenalla. Tapahtumapaikkana on Vantaan Energia-areena. Judo, nyrkkeily, miekkailu, paini ja taekwondo järjestävät kukin kovatasoisen kansainvälisen kilpailun viikonlopun aikana. Painiliitto mukana ehdottomasti näissä tällaisissa yhteistyökuviossa. Loistava juttu, kun tämä saatiin kasaan. Ja haasteena oli tietysti aikataulu, että tuossa esimerkiksi puhut nyrkkeilyllä maaottelu. Meillä on Ruotsin maaottelu joka vuosi ja se on tänä vuonna Ruotsissa. Ja sovittu jo, Viron maaottelu käytiin jo ja näin, että siinä oli haastetta löytää, mutta nyt näillä näkymin tuo Pietarin maaottelu venäläisten kanssa aina tämä sopiminen, se pitää aika viime tippaan lyödä, että se ihan 100-prosenttisesti varmistuu, niin sen takia tässä ollaan vähän niin kuin vielä, hiukan täytyy pitää backupina, mutta se on varma, että sitten tarvittaessa virolaiset tulee uudestaan tänne, että se on hyvä, se me saadaan joka tapauksessa. Ja se mikä meillä tietysti ehdottomasti on se hieno homma tässä, että olympiakarsintaturnausta, joka on siis vuoden päästä toukokuun alussa, niin mahdollisuus sitä tuoda vantaalaisille esille. Vantaalaisille ja sitten myöskin muiden kamppailulajien ihmisten ja katsojien urheilijoiden keskuudessa. Et siinä on sitten loistava tilaisuus päästä näkemään olympialuokan painia, koska siellä suoria paikkoja jaetaan. Noin 2 paikkaa jaetaan joka sarjassa, vapaapainossa, kreikkalaisessa ja naisissa. Eli yhteensä 36 paikkaa.